No niin, nyt mä käyn tässä tämän kuvankäsittelyharjoituksen läpi, missä tehdään tämmöinen True Detective-inspiroitunut työ, että näkyy niin kuin kaksi kuvaa tuolla tavalla samassa. Käytetään vähän tasomaskeja ja väritasoja, vähän tämmöistä erilaista sekoitustyyliä, eli sekoitetaan tasoja eri tavalla kuin normaalisti tai aikaisemmin. Eli ihan ekana siellä tehtävässä on linkit näihin kuviin, mistä tehdään. Eli tämä mies ja sitten tämä tämmöinen skyline, eli pilvenpiirtäjät ja muut siellä, niin ladataan nämä nyt ensinnäkin omalle koneelle. Eli hiiren oikealla nappulalla siellä tallenna kuvaa nimellä. Mä laitan tähän vaikka mään. Ja sitten tuonne toiselle skyline. Ja ne tulee sinne ladatut tiedostot paikkaan. Sitten voidaan avata Gimppi. Lähdetään ihan siitä liikkeelle, että avataan ne kummatkin kuvat tänne, eli se oli se avaa. Täältä nyt, onko täällä mään? Gentleman, tää kelpaa. Eli toi ja sitten avaa tasoina oli seuraava. Avaa tasoina. Täällä oli skyline. Näin, eli nyt sinne meille pitäisi tämä Gentleman saada tuohon päällimmäiseen, eli raahataan täältä tasoista, niin tämä hiiren kanssa tuohon ylös, eli tästä lähdetään liikkeelle. Ja ihan ekaksi me halutaan nyt tälle miehelle niin kuin valkoinen tausta, eli tehdään silleen, että lassotyökalulla, katsotaan taas, että täällä on oikea taso valittuna, eli tämä ylin, niin lassotyökalulla otetaan tämä mies tästä irti ja taas liitetään sinne omaksi. Eli tätä me ollaan paljon tehtykin. Mä itse asiassa otan vähän zoomia mieluummin enemmän. Täällä vasemmalla oli toi zoomihomma. Niin tästä näin. Ja mieluummin ehkä silleen, että vähän jää sitä miestä tavallaan sinne taustaan. Taustaa me ei haluta. Sitähän voi kumilla sitten puolitella, jos haluaa. No niin, oikeastaan lopulliseen niin riittää, että otetaan tästä. Kumminkin rajataan vielä tuolta asioita pois. Eli nyt siellä juoksee ne muurahaiset, niitä on valittu ja kopioidaan pikselit, eli Ctrl-C ja liitetään Ctrl-V. Niin tänne tuli tämä kellurva valinta, niin tänne tarvii uuden tason liittää. Eli nyt siellä on
yksi yksinäinen mies, mutta piilotetaan tosiaan tämä alkuperäinen, sen voi vaikka poistaakin, mutta sen voi piilottaa sinne, niin lisätään se valkoinen tausta sinne, eli tästä samasta, mistä äsken painettiin toi paperin kuva, luo uusi taso ja liitä se kuvaan, niin painetaan siitä, niin tässä saadaan nyt tämä, ei kannata näitä kokoja muuttaa, mutta tästä valitse täyttötapa, niin voi valita, että tuleeko se edustavärillä, taustavärillä, eli täällä vasemmalla näkyy edustaväri on nyt musta mulla tuossa, noin taustaväri olisi valkoinen, sitten valkoinen ja läpinäkyvä, niin oletuksena aina uusi taso olisi läpinäkyvä, mutta nyt me halutaan valkoinen, niin otetaan se valkoinen taso. Ja nyt siirretään se valkoinen taso sitten tämän miehen taakse, näin. Ja nyt kun me halutaan yhdistää nämä toisiinsa, niin valitaan tästä ylemmästä. Nämä pitää olla siis juuri vierekkäin, että ylemmässä on toi mies ja sitten on valkoinen, eli tämän näköinen. Ja sitten yhdistä alas valitaan täältä. Tossa, yhdistä alas. Eli nyt siellä on tämä yksi, missä on mies ja sitten ei olekaan muuta. Okei, no hei, nyt me aletaan lisäämään sitä tasomaskia ja tekemään vähän eri lailla tätä kuvien yhdistelemistä. Eli lisätään tähän, missä on tämä mies, niin se tasomaski. Eli hiiren oikealla nappulalla taas siitä tason kohdalta ja täältä luo lisää tasomaski, tämmöinen. Ja se voi antaa olla se valkoinen, eli lisätään semmoinen. Niin tässä nyt pystytään valitsemaan siis joko se taso, mikä tässä on, tai sitten tasomaski. Ja tämä maski nyt tarkoittaa sitä, että jos se maski on valkoinen, niin se taso näkyy, mutta jos maskiin piirtää mustaa, niin sitten se taso ei näy. Eli miten me lähdetään tekemään, niin valitaan täältä työkalupaketista Sivellin työkalu ja katsotaan tosiaan, että siinä on musta on nyt tuossa edustavärissä, niin lähdetään maalailemaan, taas voi vaikka kokoa pikkasen muuttaa, niin ei tarvitse niin paljon. Maalataan tästä, nyt tässä on maski, eli täällä pitää maski olla valittuna, niin siihen lähdetään maalaamaan tämän ukkelin naamaa tästä. Eli mitä tässä tapahtuu, niin tämä maski, tämä taso lähtee häipymään ja sieltä lähtee se edellinen kuva näkymään sitten. Eli tällä tavalla mustalla saa ihan täysin läpinäkyvän sieltä. Jos haluaa harmaan, tai täältä voi laittaa harmaan sävyjä myöskin, jos haluaa osittain läpinäkyvää. Eli tästä jos haluaa vähän, että sieltä näkyy jotain leukaa, suuta. Ja valkoisella sitten täysin peittäväksi. Mä laitan vielä vähän mustalla ihan täältä näkyviin. Nyt ei tainnutkaan tulla ihan musta. Ja mä laitan nuo hiuksetkin nyt pois. Eli tavallaan haluan, että sieltä ei näy sitä hiusrajaa.
vähän vielä harmaata. Okei. Sitten vähän siirrellään skylinea sieltä takaa, eli laitetaan se sopivaan kohtaan. Nyt se siirtää sitä tasomaskia, ei me haluttu semmoista. Vaan skyline. Tuossa voisi olla sopiva kohta. Menee korvien kohdalta kivasti tolleen vähän. Noin. Sitten yhtenäistetään vähän näitä värejä. Eli laitetaan uusi taso. Eli taas täältä paperin kuvasta luo uusi taso. Valkoinen. Ja nyt me halutaan nähdä se, niin laitetaan tänne ihan ylimmäiseksi. Niin laitetaan semmoinen kellertävä, eli täältä samasta kun oli sitä mustaa, niin valitaan semmoinen joku vähän semmoinen seepian värinen kellertävän valkoinen. Saisi olla vähän punertavakin. Tuommoinen noin vanha. Ja sitten täällä on tämä Paint Pocket Tool, eli tämmöinen ämpärityökalu, niin tämän kanssa laitetaan. Nyt mä vähän haluan muuttaa tuota väriä, se on ehkä vähän tumma nyt mielestäni. Noin, tämän värinen suunnilleensa. Sitten täällä tasoissa ihan ylhäällä, missä on peittokyvyn yläpuolella tämä tila normaali, niin täältä voi siis valita monella eri tavalla, että millä tavalla tämä taso sekoittuu muihin. Esimerkiksi vaalenna olisi tämän näköinen. Eli sieltä katsotaan nyt semmoinen hyvän näköinen. Ja nyt, mikä tähän nyt voisi sopia, niin olisi tämä sävy tai sitten väri. Laitetaan sävyyn, se näyttää paremmalta. Näin. Ja sitten nyt mä huomaan, että täällä ehkä pitää vähän korjata tasomaskia. Mä teen sen tässä välissä. Lähdetään tekemään sitten vähän noita värisäätöjä sen jälkeen. Mutta laitetaan sitten mustaksi väri. Ja ei Paint Bucket, vaan sivellin. Tuolta vähän. Nyt meni pikkasen liikaa. Laitetaan vähän zoomia. Tuliko nyt hyvä? Joo. Eli tehdään vähän
kirkkauskontrastisäätöjä, eli valitaan toi skyline-kuva oikealta, ja sitten täältä värit ja kirkkaus ja kontrasti, niin täältä voi vähän katsoa, että mikä näyttäisi hyvältä. Tämä musta ei ainakaan ihan sopiva, toi saisi vähän niin kuin matki ihon väriä toi tausta ainakin. Ja saisi aika hyvin näkyä tuosta myös ne. Mä luulen, että joku tämmöinen olisi aika hyvä. Ja sitten tuohon, nyt siihen tasoon, muistakaa ei tuohon maskiin, vaan taso on myös sama, eli väri, kirkkaus ja kontrasti, että se olisi hyvän näköinen. Tämä ei kestäkään kontrastia laittaa oikein. Näin. Okei. No sitten kun on nämä kaikki säädöt ja muut tehty ja on tyytyväinen siihen, niin sitten voitaisiin rajata tämä kuva. Eli täällä oli tämä rajaustyökalu. Näyttää veitseltä, jossain versioissa näyttää semmoiselta kahdelta kulmalta toisissaan kiinni, mutta rajaustyökalulla, niin semmoinen, mä ainakin haluan tuon kansion tuolta pois, niin se voisi olla vähän semmoinen koulukuvamainen rajaus tässä kuvassa. Olisiko niin kuin tämmöinen? Pikkasen tuolta vielä pois. Ja sitten enter. Ai nyt jäi ihmeellisesti tonne, pitää vielä vähän rajata pois. Noin. Ja sitten tämän voisi sinne Classroomiin tallentaa sitten. Eli näin saatiin tehtyä tämä.